Morjesta iltaa. Mitäs sinne suuntaan? No, nyt ajattelin tehdä taas random blogi. Taas nyt pitkästä aikaa, kun on tehnyt viimeistä videota. Ja nyt on sitten aiheena. Jep. Aamulla tuossa herätessä niin ajattelin, että no pitääköhän mukavaa uutisia on tullut niin nettiin. Ja yllätys, kenen kuvaa sä tulee vastaan? Nicki Minaj, vai mikään taas onkaan. Ja totta kai kun on aiheena, niin yleisesti lehdet ottaa semmosen niin sanotun rohkean näkökulman, että aina kun näkyy, niin siinä saadaan niinku tämmönen mielihalu, niinku, että niinku, jes, nyt kansa kiinnostaa, ja rohkeita kuvia, niinku, että näkyy, kaikki näkyy. Aina on pikkusen mielipiteeni tästä asiasta. Mä en ymmärrä. Siis ymmärtää, että naisilla on ja miehillä ei. Mutta onko se niin kohojuttu, että julkisella näkyy? En mä ymmärrä. Siis otetaan niinku sellainen esimerkki, just niinku nykyään nämä, muistatteko te South Parkin jakson, muistaakseni olikohan nyt The Breast Cancer Show Ever, vai joku niistä taisi olla, niin pojat hullaantuu siitä, kun tällä bebeellä, tällä yhden koulutytöllä oli kasvanut, niin kaikki on silleen, ota. Niin onko se nykyään niin iso kohujuttu, että nämä pitää näkyä? Siis haluahan sen korostaa totta kai sillä, että että kun lukee näitä ja scrollaa tälleen näin, ja nyt näkyy rohkeat kuvat, että ne melkein näkyy, ja sitten katsotaan tietenkin se kuvaa silleen, sitten, niin. Eli mä en voi sinänsä tajuta, että mitä sillä haetaan. No totta kai julkisnaiset, niin kuin Nicki Minaj ja tyyliin tämä Ice-T:n vaimo ja ketä näitä on, vaikka oikeasti Kim Kardashian ja kaikki tämmöiset, jos niillä oikeasti näkyy, niin kaikki on totta kai silleen, näkyykö sitten? No, ei näykö. Niin ihan pienenä painotteena kaikille suomalaislehdillekin. Ilta-Sanoma, Iltalehti ja Seiska ja Hymy saa näyttää. Ootte oikeutettuja siihen, totta kai. Ja totta kai aikuisten lehdet on kanssa erikseen. Totta kai, mutta kuitenkin Iltalehti. Ilta-Sanomat on minun yksi suosikkilehtiä, mitä mä tykkään aina lukea. Ja silti nämäkin näkyy joskus niissä ihan niinku tuosta vaan. Please. Mä en ymmärrä. Siis voisiko oikeasti lukea jotain normaalia uutisia, niin kuin vaikka tämä Räty Hilkka Ahde kiusaustapaus. Mä tykkään lukea sitä. Tai on vaikkapa kuka on voittanut jääkiekossa, tai vaikkapa mitä politiikassa tapahtuu, mikä on Venäjän Ukrainan tilanne, mutta silti näitä tulee vastaan niin kuin silleen, että täällä on, kattokaa, klikakaa. Ei! Emme tarvita tämmöisiä uutisia, ei missään nimessä. Siis, jos jotain halutaan oikeasti ymmärtää, että meitä ei kiinnosta nämä joskus saattaa kiinnostaa, mutta ei silloin, kun haluaa jotakin tutkia ja lukea jotain uutista. Koska siis, miksi ne pitää tyrkyttää? Nicki Minaj, olen pahoillani, mutta et ole hyvännäköinen nainen. Mutta onko sun suorastaan pakko naisesti tuoda esille näitä joka nurkkaan, kulmaan, sivuun, eteen, taakse, mihin tahansa kohtaan, profiilisivulta? Ei tarvita niitä.
Ja siis, ja miettikää, MTV Europe Music Awards, vai mikä taas olikaan tämä Emma eilen, niin siis sehän on yksi kansainvälisesti niin yksi tunnetuimpia niin musiikkishow-juttuja niin tyyli, jos niin palkitaan näitä videoita. Niin jos oikeasti tämmöisiä verkkaajia ja näitä näyttäjiä tulee sinne paikan päälle, siis lehethän on totta kai silleen niinku, no nee, hehe, nyt päästään taas kahteleen, hehe. Ei me tarvita tämmöstä. Siis oikeesti ei tarvita. Ja jos me jotakin tarvitaan, niin ihan oikeesti uutiset, niinku just niin kuin Ilta-Sanomat, vois oikeesti pikkuhiljaa miettiä, että mitä työ laitatte lehtiin välillä. Esimerkiksi, okei, nyt mennään nyt näistä aiheista muualle. Elikkä, oikein, pieni juttu. Sitten tää video loppuu. Mä vannoin sen. Eli Kim Kardashian ja Kanye West, eli Hobbit ja Gay Fish, totta kai, haha. Niin ovat päätelleet, että heidän lapsestaan tulee uusi Albert Einstein. Ketä kiinnostaa? Niin. Siis minkä takia just juuri te julkiset niinku tyyli Kanye West ja kaikki tämmöset niinku, ketkä just on niinku tälleen niinku, että me ollaan täällä, kuunnelkaa meitäkin, niin, siis minkä hitoa takia teidän pitää oikeesti tyrkyttää teidän lärviä joka ikisen kerran niinku, siis nurkasta nurkkaan suoraan sanottuna, siis niinku, ja sit oikeesti kun tulee tämä tilanne, että mihin se toinen sanasta on? Kuitenkin, jos näitä näkyy, mä en tiedä mihin sen toinen, niin. Jos näitä näkyy kans siellä, niin ei ketään kiinnosta oikeesti näin yhtään. Janet Jackson mokas, nännit pilahti, joo, sorry, mutta ei, koettakaa nyt ymmärtää, että ei me tarvita tämmöistä julkisuutta oikeesti. Ei ketään kiinnosta oikeesti ollenkaan. Ja siis, jos niinku halutaan jotakin asioita tuoda esille, niin tuokaa vaikka jotain ihan muuta. Vaikka että Justin Bieber on hankkinut itselleen karhuja ja se pitää sitä metsässään huolen. Semmoisen mä lukisin oikeesti. Ihan wow! Luonnonsuojelua sentään. Tai vaikka Ian McKellen kannustaa opiskelemaan. Hyvä! Tai vaikka Marko Pyrston keksi uuden lautapelin, missä ei huudeta, vaan tehdään jotain aivan muuta, vaikka esimerkiksi niin kuin sanotaan sanoja silleen, että ne ei tule epäselvästi. Hyvä! Tai jos mennään vähän pidemmälle, sanotaan vaikka, että Jared Letossa tehdään uusi Jokeri. Hyvä! Mut ei tämmösiä, että näkyy niin kuin, no niin, mä sanoisin, tissit näkyy, en tykkää siitä. Jos persekin vilahtaa, sitten, mitä se on perse, ei voi mitään sille. Tai jos joku oikeesti niinku haluaa tuoda julkisuuteen kaiken niinku silleen, tätä, niin miettikää itse oikeesti, mitä se tuottaa toisille. Niinku. Se ei tuota yhtään mitään, ei kiinnosta nähdä teidän näitä osa-alueita. Joo, niitä voitte näytellä ihan vaikka kotona ihan vapaasti, mutta aina kun tulee kamera silleen, sen yhtäkkiä, voi vittu, taas mokasin, niin please, ihan oikeesti stop. Nyt mulla oikeesti riittää jo. Ei siinä. Minä kiitän tämän videon yhteydestä ja seuraavassa videossa minä puhun vähän jotain parempia asioita. Ei siinä. Ta-ta.